when you're doing planting and seeding, it's funny because there's a töyhtöhypän, the special small bird which always make a nest in a field, and we have to look them all the time. And like this not this field but the other, there was like more than 5 nests in the same field, so we have to make around them all the time. So it's not the drunken no. farmer. and there's lots of eggs, 4 to 5 eggs almost in every nest. Oh, nice. And some seagulls are also here, because it's strange. That's because seagull never does nest in a field, but now 3 to 4 times they have done many nests in the field. Okay. So you go around them. Yeah, of course. But yeah, of course you can't really move them. Yeah, if you just pass the nest from like a harrow, I just take a big gravel underneath the nest, so I can move the whole nest to the side. Hei, suomeksi tää sanotaan iseas, mutta englanniksi mä voisin kutsua I see us, eli minä näen meidät, joka ehkä kertoo aika paljon. Eli tää on tämmöistä työtä, joka ei tehdä yksin, että tässä tärkeintä on semmoinen niin kuin yhdessä tekeminen. Ja tuntuu, että kun tää on tosiaan mun 6. kerta, kun mä järjestän tämän, niin tuntuu, että tää on kehittynyt aika paljon siitä, kun mä ensimmäisen kerran tein. Eli ICS oli ensimmäisen kerran vuonna 2017 ja silloin se oli hyvinkin erilainen konsepti kuin tällä hetkellä. Mä näen, että tämä mun tohtorin opiskelu on tosi paljon vaikuttanut siihen, tämän paljon akateemisempi nykyään. Tässä on vielä paljon enemmän keskusteluja myös taiteen teorian pohjalta ja niin kuin myös se halutaan myös ehkä sen taiteilijan tuloksen olevan vielä paljon enemmän sen taiteilijan käsialaa. Että 2017 oli selvästikin enemmän sitä, mitä se yhteisön jäsenet teki. ICEAksessa käytetään taideperusteisia metodeja, eli ikään kuin minä tutkijana saan tutkimustuloksia taiteen keinoin. Ja nämä taiteen keinot on hyvin erilaisia. Että ne voi olla tanssimista, ne voi olla keskustelua, ne voi olla haastatteluja, ne voi olla piirtämistä, ne voi olla laulun tekemistä. Eli taideperustainen tutkimus tarkoittaa nimenomaan sitä, että sen taidetta voidaan käyttää mahdollisimman laajasti ja erilaisin tavoin. Ja se on ollut myös mulla yksi tärkeimmistä kuratoriaalisista päätöksistä, että mä olen toivonut saavani eri taiteenalojen edustajia tänne. Ja myös eri kansallisuuksia ja eri ikäluokkia. Eli mulle on ikään kuin se taiteen kentän moninaisuus on ollut tosi tärkeää. Sitä, että tekeekö se asioista helpompaa, ei varmasti, mielenkiintoisempaa ihan varmasti. Tietenkin meillä on dokumenttitiimi, kaikki dokumentoidaan valokuvin ja videokuvin ja se on myös tosi tärkeä asia, koska usein yhteisötaiteessa se prosessi on se, mistä se lähtee ja sehän ei tule esille, jollei sitä dokumentoida. Ja tämähän tähtää siihen Lapuan taidemuseon näyttelyyn, että siellä nähdään varmasti vilauksia prosessista, mutta enemmän vielä sitä taiteellista tulosta. Ja sen mä ehkä haluaisin vielä tässä nostaa esille, että I see us on nimenomaan sitä, että me ollaan täällä 10 päivän ajan 20 taiteilijaa, tutkijaa, keittiöväki, mentori. Me asutaan ja jaetaan näitä hetkiä. Kaikki tulee vähän semmoisen mukavuusalueensa ulkopuolelle eikä oikein tiedä, että mitähän tässä nyt oikein tapahtuu. Ja loppujen pelissä meillä on ihan upeita iltatansseja, käydään saunumassa, tehdään huikeita keskusteluja, mutta se on tosi iso osa tätä on myös meidän symposiumin sisäinenkin yhteisö. Että taide tapahtuu myös meidän kesken. Mä oon Teemu Mäki. Mä oon kirjailija, kuvataiteilija ja ohjaaja. Siis teatteri, tanssi, ooppera, elokuva ja sitten tutkija. Ja tässä projektissa on hauskaa olla mukana.
vaikkakin tosi epäselvää, että miten tästä tulee. Mutta epäselvää sanan myönteisessä merkityksessä. Et se on ihan auki, että kun ensi vuonna on taidenäyttely Lapuan kaupungin taidemuseossa, että minkälaisia tuotoksia tämä porukka sinne sitten tulee tekemään ja missä määrin ne pohjautuu suoraan näihin tämän viikon sessioihin. Mutta nyt kun tässä näinä päivinä, kun on ollut mukana ja ollaan paikallisten kanssa touhuskeltu, niin mä oon erityisesti tykännyt siitä, että on tuntunut nämä kohtaamiset paikallisten kanssa mielekkäiltä. Koska aina kun tehdään yhteisötaidetta tai ikään kuin joku taiteilijat saattaa sanoa, tehdään siviilien kanssa juttuja, niin siinä on aina yksi niistä riskeistä tai peloista on se, että mites jos ne osallistujat, jos tämä on osallistujille niin kuin, yhdentekevää tai vähäpätöistä, että ne jotenkin niin kuin pienestä perusuteliaisuudesta tai ne ikään kuin ihan kiltteyttään suostuu, että no voin mä tulla sinne vähän pelehtimään teidän kanssa, ja jos te nyt välttämättä haluat, jos ei se kauaa vie, niin. Ja se on harmi, jos se ei ole heille antoisaa. Mutta mä oon tässä kokenut näiden vanhusten lukupiirin kanssa ja myös niiden maanviljelijöiden kanssa nämä tapaamiset, että ellei mä ole ihan väärin ymmärtänyt, niin että ne on ollut heille tärkeitä ja antoisia myös. Ja kun on sellainen tunne, niin sitten mä koen luottavaisesti, että kaikki menee hyvin. Että se materiaali ja ideat, mitä tässä on nyt syntynyt, niin niistä varmasti syntyy myös joku kiinnostavaa kamaa museossa esitettäväksi. Kun tämä perusta on kunnossa, että ne ihmiset, joita me ollaan täällä tavattu ja dokumentoitu, joiden kanssa on jotain taiteellisia juttuja tehty, niin jos ne on itse ollut innoissaan, niin sitten se on vaan meidän niin kuin taiteellisesta ammattitaidosta kiinni, että miten tästä saadaan kanavoitua jotain museossa esitettäväksi sopivaa. Ei kuljeta hyvää sanomaa pyrstössään kukasta kukkaan. Rakkaus on raato kärpänen. Sikiää vaikka paskassa, harvoin pörrää yli talven. Lihalle perso, ahmii luihin asti. Kuolee levollisena laskettuaan munansa uuteen haavaan. Joskus tällaiseen haasteen kanssa otin, että niitä rakkausrunia on monenlaisia, niin täytyyhän munkin semmoinen osata kirjoittaa. No ei nyt rakkausnoksanota. Oli se tavallaan, eikä ollut. Tämä motivoi sua kirjoittamaan niitä omia parempia runoja. Onko Pirkko kertonut, että... Mä oon syntynyt 49, eli mun lapsuus on ollut siinä 50-luvun alussa. Ja mä oon syntynyt, niin mun äiti on tullut miniäksi tuonne Ojutkankaalle ja asunut siellä isän kodos. Niillä oli vain yksi porstuakamari, niin kuin sanotaan, jossa he asui. Ja mä oon ollut noin 2-vuotias, kun me ollaan muutettu siihen 50-luvulla rakennettuun ihan perinteiseen 50-luvun taloon. Ja mun ensimmäisiä muistikuvia on sieltä kotua sillä lailla, että siellä oli puuhella, tosi pieni keittiö ja puulaatikko. Ja sen puulaatikon päällä mä oon istuskellut. Ja kuinka se aamu alkoi sitten, niin siinä äitillä oli karjaa ja isällä, että sitten äiti tuli navettatakki päällä. Se tuoksu tuli sieltä navetasta. Kummisaappaat jätettiin eteiseen, mutta se lehmien karjan tuoksu tuli sieltä äitin mukana, kun se tuli. Ja siinä puuhellassa oli se valkea ja se, mitä aamulla ruuaksi laitettiin, niin se oli sitä ruispuuroa, vesivelliä, niin kuin sanottiin. Eli vettä ja suolaa ja siihen ruisjauhoja vispattiin. Ja sitä sitten syötiin voisilmän kanssa tai sitten maitoa. Ja maito meillä oli sellaisessa isossa arabian maitokannussa, sellainen 2-litrainen, jossa oli vaaleanpunainen reuna, jota oli lapsena tosi vaikea kaataa, kun se oli täynnä. Kuinka monta kertaa se levahti sinne pöydälle ja lattialle. Ja sitten se pöytä oli sellainen pieni klaffipöytä, eli siitä niin kuin nostettiin se jalka siellä alla ja sitten siinä keittiössä mahtuu syömään, kun se keittiö oli pieni.
Ja kyllä se klaffikin joskus aina tuli jaloilla pökättyä ja taas sieltä pöydältä tuli alas ne tavarat. Että semmoisia muistikuvia on mun lapsuudesta ruokaan liittyen. Toki sitten oli ne päiväruuat ja muut, mutta tämä oli siihen aamuun liittyvä muisto. Ja minä vuonna te olettekaan syntyneet? 29. Kyllä. Niin, siitä on nyt aika kauan aikaa. Niin. Joo, ja alkuun mukaan aloittanut koulun vuonna 1936. Ja silloin ei vielä alkuun muistaakseni ollut koulussa keittolaa, vaan mentiin omien eväiden kanssa. Mä kadehdin aina luokkatovereitani, kun niillä oli eväskäärö mukana, jonka ne avasi sitten ja sieltä tuli niiden eväät, mitä kotona oli laitettu. Ja mun piti aina tuoda se maito sinne, koululla syötiin kuitenkin yhdessä, niin mä vein lasilla vaan maidon ja sitten leivänpalan sinne, ja ne muut ottivat aina sen laukustansa. Että Vanhemmat oli opettajia myös. oli ja ne asuttiin koululla. Kyllä. Mm-hmm. Joo. Että siinä kadehdin niitä, joilla oli eväät mukana ja mulla oli vaan, mä vein vaan lautasella tai millä mä vein ne, sitten ne omaani. Olen Panu Pihkala. Teen monitieteellistä ympäristötutkimusta Helsingin yliopistossa. Olen erikoistunut ympäristötunteiden tutkimiseen, eli siihen, että minkälaisia tunteita ihmisillä on ympäristöasioihin liittyen. Tein aikoinaan väitöskirjani uskontoon ja ympäristökysymyksiin liittyen, ja sen jälkeen olen sitten erikoistunut tähän ympäristötunneasiaan. Ja siinä on aika monta tulokulmaa. Yhtäältä voidaan ajatella sitä, että miten tunteet vaikuttaa ympäristötoimintaan, eli siihen, miten ihmiset käyttäytyy. Toisaalta voidaan keskittyä siihen, että miten ympäristöongelmat ja uhat vaikuttaa ihmismieleen ja sitä kautta aiheuttaa vaikeita tunteita. Useinhan ne on tämmöisiä monimutkaisia tunteita, missä on sekä voimavaroja että haasteita. Lähtien liikkeelle vaikka tästä kenties tunnetuimmasta ympäristötunteesta eli ympäristöahdistuksesta. Ympäristöahdistus voi ilmetä voimakkaampana ahdistuksena, mutta se voi myös ilmetä sen kaltaisena tunteena, joka johtuu siitä, että ihminen huomaa ongelmia ja sitten kokee vähän levottomuutta, että miten mun pitäisi tähän reagoida, ja sitten yleensä jollakin tavalla vaihtaa käyttäytymistään. Ja tällä tavalla se ahdistuskin voi olla hyvin tarpeellinen ja rakentava tunne. Tutkimuksen lisäksi mä oon ollut mukana erilaisissa käytännön hankkeissa sekä kasvatuksen että viestinnän puolella, mutta myös sitten yhteistyössä taiteilijoiden kanssa. Ja koska tunteet elää meidän kehossa tai kehomielessä, jos puhutaan keho- ja mielen yhdistelmästä, niin sen takia taidemenetelmät, koska ne on niin kokonaisvaltaisia ja sisältää kehollisuutta, niin ne on hirveän tärkeitä kaikenlaisten tunteiden kohtaamisessa ja myös ympäristötunteiden kohtaamisessa. Tänään Lapualla, kun keskusteltiin ympäristötunteista lukupiirilaisten kanssa, jotka on aika iäkkäitä, oli mielenkiintoista kuulla sitä, että minkälaisia muutoksia he on havainneet luonnossa heidän elinaikanaan. Se herätti sekä kasveihin että eläimiin liittyviä huomioita. Sitten myös tarkoituksella kiinnitin huomiota siihen, että havaitseeko he sellaisia kehityskulkuja, missä jokin ympäristöongelma on ensin pahentunut heidän elinaikanaan, ja sitten myöskin siihen on löydetty jotain ratkaisuja. Mitä sitten, jos ajatellaan enemmän näitä ympäristöongelmia, kuten vesien saastumista ja muuta, niin oletteko te niiden suhteen huomannut myös jotain myönteisiä muutoksia? Tai sellaisia, missä asiat olisi ehkä teidän elinaikana niin eka huonontuneet ja sitten parantuneet? Tuleeko sellaisia mieleen? Nykyaikana ei ainakaan kaikkia jätteitä saa päästää Pitää jokeen. lajitella kaikkia. Se on kiellettyä. Kyllä. Entisaikaan varmaan surutta päästettiin. Joo, kyllä. Nyt pitää olla monta bussia ja kassia. Koko keittiö on täynnä. Tohon pannaan muovit ja tohon pannaan noin. Biojätettä. Et se lajittelu on tullut. Ja eikö sitä Lapuanjoen vesikin ole niin kuin ollut Se on parantunut. niin kuin parantunut paljon, että siellä nyt pystyy uimaankin. Minä olen uinut silloin, kun minä haisin varmaan puoli vuotta sen jälkeen, kun mä olen tullut 60-luvulla. Ja perunatehdas oli siellä jossakin, tuolla jossain. Ja sitten tuli semmoisia
perunatehtaalta päästettiin vesiä tuohon jokeen ja mun ystäväni, työtoverini koti on tuossa joen rannalla ja hän pyysi mua saunaan, mennään uimaan. Ja kauheeta, mä en ollut maailmassa niin kamala hajusta vettä. Se oli sitä perunatehtaan jätettä. Mä huikkaan täältä takaa, että mä oon semmoinen väliinputoaja itse, että mun lapsuudessa, nuoruudessa, niin tuossa joessahan ei saanut uida. Että se oli aivan joku saastuneen vaahtoista tuo vesi ja siellä oli uimakieltokyltit. Sitten taas mun vanhemmat aina kertoi, niin me uitiin siellä ja täällä ja näin. Mutta nythän toi on puhdasta taas ja se on aivan tavallista, että ihmiset ui. Ja monella, jotka asuu joenrannassa, niin on oma laituri. Ja... My name is Mahmoud. I'm an artist, visual artist, and I'm using it also as a participatory art as one of the main instruments that I use in the art language. About this project, I think especially about this symposium. I find it really interesting. Actually, I know Katya, so the concept of project, concept of engaged art, participatory art, how we bring the art inside the society and to be useful and through our language for the society. In questo progetto mi occupo della documentazione fotografica. Collaboro con ISES da un po' di tempo e penso che sia un progetto molto interessante, innovativo. Collaborare con ISES mi ha portato una grossa ricchezza, ho conosciuto un nuovo territorio, un nuovo popolo e un modo diverso di vedere le cose, la natura e gli altri. Ho trovato un ambiente molto rispettoso, ho conosciuto tantissimi artisti e sto imparando a parlare un poco inglese. We have now with one researcher and a group of artists that are collaborating with the community in the socially engaged art. Yes. And I feel this is really a richness. So we have 3 different groups, which one group has been working in the Tiistenjoki Elementary School, one has been in the high school in Seinäjoki, and the third one has been going around in different farms and bee farms and talking also with local people. And this, that you have a researcher bringing in the depths of food production, knowledges about different fields that go into this food discussions is been a great thing what I have seen. Do you have thoughts about it? I must agree with you, and also by having conversations with the artist, I realized that the research part was an important part, a starting point for the process of creation, and that they will materialize with an exhibition. Mä oon siis tällä hetkellä mun tärkein semmoinen tutkimushanke, niin mä oon mukana semmoisessa 6-vuotisessa Just Food-tutkimushankkeessa, jonka koko homman aiheena on niinku selvittää sitä, että miten tämä siirtymä niinku vähähiiliseen ja terveyttä edistävään ja kestävään ruokajärjestelmään voitaisiin tehdä oikeudenmukaisella tavalla. Tosi mielenkiintoista nyt kuulla, että mitä ajatuksia tästä heräsi, koska meillä on kumminkin tämä osa tutkimusta tuli jo tehtyä, mutta kun niinku meillä on tosi tärkeä osa, että me sanotetaan ja kootaan yhteen niitä viljelijöiden ja muiden ruokajärjestelmätoimijoiden näkemyksiä, niin tavallaan se, että millä tavalla me aina se saadaan parannettua ja selvennettyä sitä viestiä tulevissa vaiheissa, mitä ottaa huomioon sit seuraavissa osahankkeissa ja näin. Ihan kaikkea, mitä tästä heräsi. No kyllähän ilmastotekoja on tehty jo pitkään, eikä niitä nyt vasta aloiteta. Että kyllähän niin kaikki tuotostasojen nostamiset niin eläin kuin kasvipuolella, niin kyllähän se on pelkästään jo se, että saadaan samoista panoksista enemmän, joko tekemällä asioita oikein tai kehittämällä muuten, niin kyllähän se on ollut sitä tekemistä jo oikeastaan aina. Mutta toki se nyt korostuu niiden
jos ruvetaan jotain ihan uusia asioita tuomaan tai painottamaan jotain muita asioita. Joo, justiinsa toi, että puhutaan nykyään hiiliviljelystä ja kovinkaan moni, etenkään kotieläintilallinen, jolla on monivuotisia kasveja kierrossa, ei tajua sitä, että ne on käytännössä hiiliviljelyä tehnyt jo koko yrittäjyyden aikansa. Et ehkä siinä on pieniä hienosäätöjä, jos ruvetaan oikein pilkkua katsomaan ja viilaamaan. Mutta niin kuin justiinsa tavallaan se, että mustakin on jotenkin tosi huvittavaa ja tietyllä tasolla myös hyvin ärsyttävää se, että näitä niin kuin globaaleja ongelmia tuodaan Suomeen ja puhutaan siitä, että suomalainen nauta syö tyyliin sademetsiä, vaikka todellisuudessa se ei syö. Ja niin kuin mediassakin esimerkiksi kotieläintuotannosta puhutaan hyvin negatiiviseen sävyyn, mutta kukaan ei ota ikinä huomioon sitä, että mitä monivuotiset ja niin kuin diversiteetiltään suuret nurmikasvut tekee esimerkiksi hiilen sidonnalle, maan kasvukunnolle, kaikille sellaiselle. Kukaan ei ota sitä huomioon. Tai niin kuin esimerkiksi mikä tyyliin niin kuin karjan lannan merkitys esimerkiksi teollisten lannoitteiden vähentämisessä on. Kukaan ei ota sitä huomioon. Mielestäni se, että ei ole tässä kertaakaan vielä tullut mainintaa siitä, että meillä on yksi niin globaali ongelma. Mä väitän jopa, että vähintään yhtä suuri kuin ilmastonmuutosta ja jopa suurempi siinä, että meillä niin kuin siis väkimäärä alkaa lehtymään ihan käsin. Meidän pitäisi pystyä tuottamaan niin kuin aina vaan enemmän ja enemmän ruokaa nykyisillä pinta-aloilla ja aina vaan pystyä kehittämään sitä. Niin se on tulevaisuutta. Ja se, että se on niin kuin, nyt pitäisi olla jo haaste, mutta se, että ehkä sitä ihmiset ei ole vaan vielä täysin niin kuin ymmärtänyt. Mutta se, että meillä on se 10 miljardia ihmistä. No, ja kaikki täällä Suomessa, kun ne viljelyolosuhteet menee sinne Euroopassa ja muualla päin on. Se on pikku duuni näille pohjalaisille viljelijöille. Ei se haluaisi pitää vaihteeksi kiinni, mutta on sitä se ajatus. Maailman huoltovarmuus. Niin. Kyllä me Suomessa tehdään eri kaikkiin pohjalaisella mentaliteetillä. Siitä oli ihan äsken itse asiassa semmoinen aika syvälle mennyt tutkimusjulkaisu, missä se peruskysymys oli se, että saadaanko nykyisellä niin kuin koko maailman peltoalalla, saataisiko ruokittua rapiat 10 miljardia niin, että se ruokavalio vielä niin kuin tavallaan, että sanotaan, että se kuitenkin täyttää perustarpeet. Ja se tulos oli, että tietyillä muutoksilla kyllä, ja paikoin niin kuin ehdottomasti sitä tuotantotapojen kehittämistä. Et siinä mittakaavassa tietenkin hävikki, kun ajatellaan sitä, että sitä on kolmasosa koko ruokavirroista. Ja nyt, älkää ottako tätä liikaa nyt sit suomalaisen kontekstiin, mutta toki globaalissa mittakaavassa se, mitä niin kuin monessa paikassa se kotieläintuotanto on, missä niin kuin täysin tai lähestulkoon ihmissyömäkelpoista viljaa esimerkiksi ja maissia käytetään niin kuin rehukäyttöön, niin tavallaan ne nostettiin avaimiksi. Että kyllä se sinänsä niin se on tavallaan, musta oli ehkä mielenkiintoista siinä se, että samalla kun se toi tämän väestökysymyksen oikeasti nyt tähän ruokakontekstiin esimerkiksi aika isosti, niin kuitenkin sit globaalissa mittakaavassa ne toimenpiteet, mitä suositeltiin, niin ne oli hyvin samansuuntaisia kuin mitä ilmaston takia tarvitsisi tehdä. Että oikeastaan päädytään, ja itse asiassa samansuuntaisia kuin terveysnäkökulmasta, että päädytään niin kuin samankaltaisiin yhä useampi perustelu siihen. Mä oon Raisa Foster. Mä oon Tampereelta, vaikka työskentelen Itä-Suomen yliopistossa tällä hetkellä yliopistotutkijana. Mä oon taiteilija myöskin. Oikeastaan mä teen sellaista taiteellista tai taideperustaista tutkimusta. Ja viime vuosina on aika paljon tutkinut ekokriisiin liittyviä juttuja, mutta myös sosiaalista oikeudenmukaisuutta ja oikeastaan sitä, että miten niin kuin ekologiset ja sosiaaliset ongelmat, niin ne on hyvin pitkälti kytköksissä toisiinsa. Siis sekä niiden seuraukset että myöskin ne juurisyyt niiden taustalla. Tässä projektissa mä pääsen työskentelemään Seinäjoen lukiolaisten kanssa. Nuoret on mulle hirveän tuttu kohderyhmä ja mä tykkään kauheasti teineistä. Että tosi kiva päästä oikeastaan pitkästä aikaa kylläkin nyt sitten työskentelemään nuorten kanssa taas. Mä teen aina niin kuin töitä kehosta päin. Eli tanssi on mun se taidemuoto, mutta oikeastaan mä tykkään mieluummin puhua liikkeestä ja kehosta nimenomaan kuin tanssista, koska ihmiset laittaa helposti sen tanssin tietynlaiseen lokeroon.
Eli mä heitän lukiolaisille erilaisia tehtäviä ja sitten he reagoi omalla persoonallisella liikkeellään siihen. Ja ihan jokainen liike on hyvää ja oikeaa silloin, kun se tulee ihmisestä itsestään. No tosi mielenkiintoista olla tässä projektissa mukana, koska nythän me tarkastellaan ruokaa. Ja mä en ole oikeastaan aikaisemmin tätä teemaa miettinyt ollenkaan. Mutta ruokahan on välttämätöntä meille kaikille, että se koskettaa meitä ihan kaikkia. Mutta niin kuin tällä tieteellisesti tai taiteellisesti mä en ole tätä aikaisemmin päässyt tutkimaan. Tämähän on ihan luksustilanne, että viikon saa ihan tämmöisen yhden teeman parissa työskennellä. Oikeastaan mä en tiedä, että mikä se lopputulos tulee olemaan, mutta kun heitän opiskelijoille näitä tehtäviä, niin niihin tietyllä tavalla aina jotenkin se ruoka liittyy ja on se sitten niin kuin aistisuus, että minkälaisia kaikkia aisteja me tarvitaan, kun me syödään tai valitaan meidän ruokalautaselle ruokaa. Mutta myöskin sitten ihan, että mitä siinä ruoan tuotannon esimerkiksi eri prosesseissa, miten olen kytköksissä itse siihen. Eli kaikenlaisia tällaisia erilaisia teemoja tullaan sitten tarkastelemaan taiteen keinoin. Joo, meillä on tosi mielenkiintoinen ryhmä tässä. Eli meillä on Hugo on mun kanssa, me ollaan ehkä sillain samalla aaltopituudella, huomattiin heti olevamme, me tavattiin vasta tässä muutama päivä sitten, mutta meillä on tanssitausta molemmilla ja heti puhuttiin niin kuin samaa kieltä, vaikka ihan eri puolta maailmaa tullaankin, että Hugo on Chilestä ja mä täältä Suomesta. No sitten meillä on Clarice vielä amerikkalainen, mutta Euroopassa asuva. Ja hän on sitten taas enemmän tuolta visuaalisen taiteen puolelta ja keramiikka ja piirustus ja näin, että tosi mielenkiintoista nyt yhdistellä sitten näitä eri taidemuotoja myöskin. Joo, siis ruokahan liittyy tietysti niin kuin ekokriisiin myöskin, ja vaikka me puhutaan ekokriisistä, niin kysehän on itse asiassa kulttuurin kriisistä, koska nykyihminen ei ole onnistunut sopeuttamaan elämäänsä, elämäntyyliensä ja myöskin ruokatuotantoa planetaarisiin rajoihin. Et sen takia tämä aihe on ihan hirvittävän tärkeä ja mä oon kauhean iloinen, että meillä on tässä mukana ihmisiä ympäri maailmaa, taiteilijoita ja tutkijoita, mutta sitten myös meidän niin kun, joukko täällä Lapualla ja täällä Etelä-Pohjanmaalla edustaa niin kuin ylisukupolvista joukkoa. Et meillä on ihan sieltä lapsista vanhuksiin asti niin myöskin tämmöinen niin kuin paitsi paikallinen, myös tämmöinen ajallinen jatkumo on hyvin keskeistä tässä projektissa. I am Hugo Peña. I come from Chile, living in Berlin, and I am choreographer and dance teacher. I am an artist in this group. Estoy haciendo, lo que hago en ISEAS es una mediación artística respecto de los problemas y de los topics que se introducen en ISEAS con la gente. Específicamente en este ISEAS trabajamos con alumnos secundarios de la escuela de Seinäjoki y sobre el tema de la alimentación y la comida, específicamente sobre la justicia alimentaria en el mundo. I'm Clarice Zdansky. I live in Milan in Italy, where I have my studio, and I teach art techniques at an American university in the Italian part of Switzerland. Yeah, okay, with ISIS before, it was the first time that Katja did it, and so it was an enormous project. She had 7 projects, I think, 6 or 7 projects. Here we only have 3. And it kind of gave a variety of all the things that socially engaged art can do. We, for example, were working with adults who had physical and psychological challenges. And that was quite interesting because you were a vehicle as an artist. You have no importance there. You help people do art as they might need to do it. Schools, we had some music projects. We had children working with just whole varieties, kind of like covered the range. And then I think she kind of like honed down the project over the years, and now we are concentrating on scientific research and art research together as the ways that arts-based research can help to investigate an issue or something of social concern. We've been working with
a group of high school students, two people in dance and choreography, myself in the visual arts, and a food specialist, a researcher in food philosophy and ethics. And we worked on a project where the students did activities of movement and sensibilization, and we produced two enormous paintings the students worked on for 3 days in a row, and then of course looking at the scientific literature on the subject. Mä oon Teija Kortetmäki, mä oon Keski-Suomesta. Jyväskylän yliopistossa työskentelen tällä hetkellä tutkijana. Mä oon erityisesti ruokajärjestelmien tutkija, yhteiskuntatieteilijä. Ja mut on tuonut tähän kohtaan elämää iso kiinnostus oikeudenmukaisuutta, yhteiskunnan prosesseja ja ruokaa kohtaan. Tämä viikko itse asiassa on ollut mulle tosi mielenkiintoinen ja silmiä avaava kokemus sillä lailla, että koska mä oon oikeastaan tutkija ja mun kontaktipinta taiteeseen on hyvin pieni, niin tää on ollut mulle semmoinen hyppy ihan vieraaseen mereen, mutta tosi kiva välitön ilmapiiri ja semmoinen positiivinen tekemisen meininki on tehnyt siitä helppoa tulla niin kuin mukaan. Ja mä uskon, että tää on samalla kun tää on haastanut mun ajattelutapoja, niin tää on antanut mulle semmoista niin kuin perspektiivilaajennusta, joka tulee varmasti jossain tekemisessä jatkossakin näkymään. Ja musta on ollut hirveän mielenkiintoista päästä tekemään erilaisten taiteilijoiden ja tutkijataiteilijoiden kanssa meidän omassa lukioryhmässä työtä. Että me on otettu lukiolaisia mukaan ruokateeman käsittelyyn erilaisin taiteen tekemisen keinoin ja otettu sinne tutkimustietoa ruokaoikeudenmukaisuuden pohtimista mukaan. Ja mä en ollut itse tätä ennen ajatellut, että millä tavalla ruokaoikeudenmukaisuutta voisi tai sen käsittelyyn muuntaa vaikka kuviksi tai liikkeeksi, koska työssäni mä työskentelen aina vaan sanojen kanssa. Ja se oli ehkä tämän viikon mahtavin hetki, että kun rupesi oivaltamaan, miten se onnistuu, ja sit sai siitä tehtyä vielä sellaista toimintaa, että sai lukioikäisiä nuoria mukaan pohtimaan ja käsittelemään sitä teemaa tollasilla tavoilla, jotka oli mullekin ja varmasti myös heille vieraita. Ja mä koen, että tämä on siinä mielessä tosi onnistunut ja nyt odotan kyllä innolla sitä, että miltä nämä lopputulokset, tuotokset vielä sitten aikanaan näyttää. Sonja, musta oli tosi kiva tavata sut ennen tätä symposiumin alkamista täällä sun luona, täällä luovuuden lakeuden paikassa. Ja musta tuli jotenkin että me puhuttiin tosi samaa kieltä ja me lähdettiin ikään kuin pohtimaan sitä niin kuin eläinten merkitystä maaseudulla ja myös sellaista niin kuin eettisyyttä. Ja musta olisi ihan kiva, jos sä vielä kertoisit siitä vähän lisää, että miten sä ajattelet tällaisesta niin kuin ihmisen ja eläimen välisestä kanssakäymisestä. No, mä oon tässä nyt 8 vuotta elänyt näiden kanssa, että ne on ihan mun iholla 8 vuotta olleet hevoset ja lampaat ja kissat ja koirat ja nyt myös puput. Ja se on tosi kiinnostavaa, että kun me tullaan eläimen kanssa samalle tasolle ja me kohdataankin se kunnioittavasti, ei niin, että se on joku tekemisen objekti, vaan että se on elävä ja tunteva subjekti, niin silloin eläinkin tuo itsestään jotenkin siihen jotakin semmoista, tuo oman persoonansa, sen läsnäolonsa. Eläimissä on hirveän paljon sellaista viisautta, mitä me ei aina ehditä eikä oikein osatakaan huomata. Eli niillähän on aivan valtavat läsnäolon taidot. Niillähän on todella hyvä tilanteenlukutaito. Ne on tunnetaito ohjauksessa ja tämmöisen, ne on tunnetaitoeksperttejä. Nehän lukee meitä todella hyvin, jos me vaan annetaan jotenkin mahdollisuus. Heillä on omat persoonalliset vahvuudet, ihan niin kuin meillä ihmisilläkin, mutta me ei aina välttämättä sitä, ja varsinkin kun puhutaan tuotantoeläimistä, niin me ei aina jotenkin tulla ajatelleeksi sitä, koska se menee myös kulttuurissa ja rakenteissa niin monen sukupolven takaa, että he ovat niin kuin, ja se on ymmärrettävää. Mä en mitenkään tuomitse sitä, vaan jotenkin mä kerron sen oman tavan elää ja ajatella. Mä olen Anu Hopia. Mä tituleeraan itseäni ruokatutkijaksi, eli teen ruokatutkimusta Turun yliopistolla. Taustaltani mä olen kemisti, eli olen lähtenyt sieltä ruoan kemiasta liikkeelle, mutta tällä hetkellä teen hyvin paljon ruokakokemukseen,
ruokanautintoon liittyvää tutkimusta ja niitä sitten linkitän näihin niin kuin arvoihin liittyviin asioihin, niin kuin terveyteen, kestävään kehitykseen ja näin edelleen. Mä tulin tänne aika lailla, niin kuin, mä en osannut odottaa hirveän tarkkaan, että mitä tää tulee olemaan. Mä ajattelin, että no, mä tuun tänne tutkijana ja niin kuin annan sitä, ikään kuin sitä mun tutkimustietoani jaan tähän yhteisöön ja vähän katon, että minkälainen ikään kuin se mun tutkimustieto inspiroi tai vie niin kuin tätä taidetta eteenpäin. Ja mä olen ollut nyt ryhmässä, jossa ollaan oltu koko ryhmän kanssa keskusteltu, mutta myös sitten tässä ryhmässä, joka tekee yhteisötaidetta pienten lasten kanssa, eli 8-12-vuotiaiden kanssa. Ja mun mielestä me ollaan lähdetty liikkeelle ja saatu tosi hienosti ikään kuin nivottua toisaalta tätä mun tutkimustietoa, jonka mä tähän toin, tämmöinen moniaistinen kokemus, niin sitä integroitua tähän niin kuin lasten taiteen tekemiseen tai taiteen tekemiseen lasten kanssa. Eli lapset sai ensin piirtää ruokia, jotka herätti heidän sekä aistejaan, esimerkiksi haisevin ruoka, tai tunteitaan, esimerkiksi ruoka, jota äiti haluaisi, että syöt, mutta et itse haluaisi syödä. Ja sitten lopuksi piirrettiin tulevaisuuden ruokat, keksi joku uusi ruoka ja siihen sitten vähän tarinaa ympärille. Ja sitä ajatusta on nyt sitten viety 3 päivän aikana niin kuin luonnoksista semmoisiin vähän isompiin luonnoksiin ja sitten tähän lopulliseen taideteokseen. Ja meillä on nyt sitten 44 tämmöistä niin kuin taideteosta, yksittäistä taideteosta ikään kuin materiaalina, raaka-aineena, joka sitten työstetään ja viedään sitten taiteellisessa kontekstissa sitten sinne. I'm American, born in the States, but I've been living in Asia for the past 17 years in Singapore, teaching at Nanyang Technological University, School of Art, Design and Media. And I've been there as an artist and as senior lecturer. And throughout that time, with the opportunities at a large university, I've had exposure to different practices and different professions where I have learned to relate drawing in different ways, and mainly as a research methodology in all different types of situations. So here, when I came to ICEUS, and Katja asked me to conduct a workshop for students, quite young age students, elementary school, I decided to do the same thing. So the first day we collaborated, my team came to this from all different perspectives, and we facilitated a drawing workshop that was about gathering information and finding out about who the students are and how they view food through fun questions that we got them to draw about, like what is the smelliest food, what's the most beautiful food. And then we went on to more creative, not more creative, but more imaginative work. And through that work you can really get a sense of who the students feel they are, what their values are, and what I love to see, and what really interests me most is how there's a blank piece of paper and they draw something on it, and how that something suddenly has a personality, has meaning. Let's say, you know, a little girl who drew 3 ice cream cones and then she jumped on it and was hiding it from everyone. She didn't want anyone to get her ice cream, and she said these are all 3 for her. She's not letting anyone else share.
So the ice cream becomes real, it becomes alive, and to see them relate to their drawings as if they're alive is a real fulfillment for me. My name is Arun Yadav. Originally I am from New Delhi, India, but I have been living in Singapore for more than 10 years, almost 11 years. And my profession, I have 2 degrees in physical education and journalism, and I have been just rolling around these 2 professions. I have been working in gyms, yoga studios, because I'm also a certified yoga instructor, and for past 11 years I'm doing all these kind of jobs in Singapore. And before that in India I used to work in journalism with news magazine for 6 years. Short story is okay, I know John Marie Kelly when I used to work in NTU, where she is a professor, and when I used to do powerlifting, I injured my adductor and I went through 1 year of rehab. So that's where she find me that I don't really have things to do, and I explore that I'm interested in arts. And then I start learning how to make sculptures from her. And then one day she just asked me that I'm going for this symposium, if you would like to come with me. I say okay. Then she say okay, I go and ask Katya, and then we have a Zoom meeting together, and then that's how I get invited. So, and can you tell me a little bit, now we have been here, it's Wednesday, so almost 5 days, or 5 days about? 5 days, yes. Yeah. How is it? How does you feel, your group, what you've been doing? It's amazing, man, to see all these things. I mean, at first, my first day I still remember when I met the kids and they saw this dark skinned guy, black hair, and they're all looking at me like so curious and where he come from, and they keep asking me questions, and it's so fascinating, like you know, about my features, about my language, how I eat, where I come from, and a lot of questions about India, how it is. And yeah, I'm just enjoying. It's completely new experience for me. I mean, everything is so different from where I come from.